Lämpimästi tervetuloa vuoden 2024 arvostetuimmat työpaikat julkaisuvideon pariin. Me täällä arvostetulla uskotaan, että työntekijäkokemus on menestyvän yrityksen kulmakivi. Ollaankin vuoden mittaan kerätty arvokasta palautetta tuhansilta kotimaisilta työpaikoilta työntekijäkokemuskyselyn muodossa. Ja ton palautteen perusteella päästiin vuoden mittaan myöntämään hieman yli 300 arvostettu työpaikkasertifikaattia sellaisille yrityksille, jotka aidosti panostaa työntekijöidensä hyvinvointiin, työilmapiiriin ja kehittymiseen. Tämä tunnustus on merkki paitsi hyvästä johtamisesta, mutta myös siitä, että työntekijöitä kuunnellaan ja heidän kokemuksiaan arvostetaan. Tuhannet kotimaiset yritykset on hakenut arvostettu työpaikkasertifikaattia. Ja nyt voitaisiin mennä katsomaan pieni pätkä, miten sertifioinnin hakuprosessi toimii. Arvostettu työpaikka sertifikaatin hakeminen. Työnantaja kontaktoidaan joko meille saapuneen vinkin tai yrittäjän itsensä täyttämän hakulomakkeen pohjalta. Tämän jälkeen lähetämme kyselylinkin työnantajalle, joka jakaa linkin eteenpäin työntekijöilleen. Työntekijällä täyttämiseen menee aikaa noin 5 minuuttia, ja kun tulokset ovat selvillä, kontaktoimme työnantajan tulosten läpikäymistä varten. Mikäli tulokset ovat erinomaisella tasolla, voimme myöntää yritykselle arvostettu työpaikka-sertifikaatin. Nyt on tullut aika siirtyä tulosten pariin. 3 kärki on valittu yhteistyössä Fanvision Consulting Oyn kanssa, joka on työntekijäkokemuksen ammattilainen. Kyselyn tuloksissaan jokaiselle yritykselle muodostuu rating, mutta tuo kyseinen prosenttilukema ei ole yksistään määräävä tekijä, kun valitaan vuoden arvostetuimpia työpaikkoja. Olemmekin useiden viikkojen ajan käyneet Fanvisionin ammattilaisten kanssa sertifioitujen yritysten tuloksia ja työntekijöiden avoimia kommentteja läpi. Lopulta 3 yritystä nousi selkeästi ylitse muiden. Ja nyt on tullut aika paljastaa 3. sijalle tullut yritys. Ja kuka muu olisikaan parempi julkistamaan 3 kärjen kuin satoja yrityksiä urallaan valmentanut, useita kirjoja aiheesta kirjoittanut johtajatiimin Mika D. Rupanovic alias Rupa. Anna palaa, Rupa. Arvostettu työpaikka, 3. sija. Jännitys tiivistyy. Tässä yrityksessä on ainutlaatuinen työilmapiiri. Täällä vastuu ja vapaus kulkevat käsi kädessä. Toiminnan selkeys, vahva johtaminen ja joustavuus tekevät tästä yrityksestä työpaikan, jossa työntekijät viihtyvät. Ja arvostettu työpaikka, 3. sija saa Valutek Oy. Kiitos, Rupa, ja lämpimät onnittelut koko Valutekin porukalle. Teillä on mahtava työyhteisö siellä. Pistäkää palkinto näkyvälle paikalle. Mutta nyt meidän on aika siirtyä toisen sijan pariin. Rupa, avaa seuraava kirjekuori. Arvostettu työpaikka, 2. sija. Kenelle palkinto menee? Toiselle sijalle yltää yritys, jossa työn mielekkyys ja mielenkiintoiset tehtävät innostavat päivittäin. Arvostettu työpaikka, 2. sija. Kind Company Oy. Mahtava, onnittelut sinne koko porukalle, Kind Company Oy. Pistetään palkinto tulee Vaasaa kohti. Ja nyt on tullut aika paljastaa 2024 vuoden arvostetuin työpaikka. Rupa, 1 kuori jäljellä. Anna palaa. Arvostettu työpaikka, 1. sija. Ja tämä palkinto menee. Tässä työpaikassa toteutuu kaikki ainekset toimivalle ja merkitykselle työlle, turvalliselle työyhteisölle sekä hyvälle vuorovaikutukselle. Työpaikan mainittuja vahvuuksia ovat muun muassa avoimuus, ammattimaisuus, vapaus ja vastuu. Ja arvostettu työpaikka, 1. sija menee
MyVita Oy! Ansaitusti, todellakin ansaitusti, arvostetuin työpaikka 2024, päihdehoitokeskus MyVita Oy. Onneksi olkoon. Kiitos ja onnittelut kaikille 3 upealle yritykselle. Ja kiitos katsojille. Kiitos kun olitte mukana ja muistetaan yhdessä tehdä työelämästä vieläkin parempaa.